Moikka moi! Me ollaan Syystuli-Nits, eli neulova pariskunta Helsingistä. Mä oon Katarina ja tässä vieressäni on vaimoni Aino. Aino. Ja tää on meidän ihan ensimmäinen neulevideo, että olkaa kärsivällisiä meidän kanssa, koska meillä oli tässä vähän teknisiä ongelmia ja nyt me kuvataan Ainon puhelimella ja kaikkea tällaista, niin se on nyt millaista se on. Kyllä. Hei, mitäs sulla on päällä? Tämmönen virkattu neuletakki, jonka mä tein tossa pari kuukautta sitten ehkä. Mä oon käyttänyt tätä tosi paljon. Tykkään siitä ihana. kovasti. Se on tosi ihana. Mitä lankaa siinä? Se on kaksinkertaisena sitä katona puuvillaa, mitä mä olin joskus kauan sitten ostanut johonkin toiseen projektiin, jota en sitten ikinä tehnytkään, niin sitten se meni hyvin tähän. Ja sitten sitä dropsin, minkä se on? Brushed Alpaca Silk. Onko se? Joo, niin Joo. sitä on nää sininen, vaaleanpunainen, tää turkoosi ja tämä vihertävän kellertävä on sitä. Ja sitten toi violettiraita on Novitan tuulilankaa ja tää oranssi on jotain vanhaa muhairia jostain jutuskat. En muista sen langan merkkiä. Joo. Mut siitä tuli tosi kiva. Siitä tuli tosi pehmeä ja semmonen. Se on tämmönen. Tästä tämä. Ja sit Ainolla on täällä, niin oli kässäkerho pompomin. Nyt kun kässäkerho pompom lopettaa, niin Aino osti Sieltä alesta tämmösen mekon. Niin, tää on musta aivan ihastuttava. Siis todella ihastuttava. Se näkyy paremmin kohta myöhemmissä klipeissä. Mutta musta se on tosi hurmaava ja tosi ihanat sävyt. Ja sit tää on sun itse ompelema huivi. Mikäs tää oli? Joo, tää on nuppuprintin. Mä en muista, olikohan tää Tencel satiinia vai puuvilla satiinia. Mun mielestä oli ehkä Tencel satiinia. Tässä on tämmöstä niinku tulppaanimaisia kuvioita. Ei se nyt oikein niinku näyttää sitä, mutta Se on ihana. Hieno. Ja mulla on, tämäkään ei nyt oikein tässä näy, mutta on ton Nupunupun miimipaita, eli siis Maria Kostomonvaaran suunnittelema. Ja tää lanka on lankamaailmasta, mikähän se nyt oli? Se on sitä Knit Proon, onko tää nyt Viva vai Terra, mutta sitä fingerin vahvusta. Ja vitsi, mä en nyt yhtään muista sen langan nimeä, mitä niinku, no kuitenkin. Ja mä oon käyttänyt tätä tosi paljon ja tää on yksi mun ihan lempi. mä tykkään noista pampuloista, kun siinä on. Niin, ne on ihan sikakivat. Ei ne varmaan oikein tässä näy ja sit tässä on niinku hihansuissa myös, mutta joo. En tehnyt tohon vyötäröhelmaan, koska siinä on ollut hirveä työmaa. Ja mä aika usein käytän sit silleen niinku mustaa hametta tossa niinku, että paita on hameen helman. Tai siis, mitä tässä nyt selitän? Siis niinku... Paidan helmaan hameen sisällä. Kyllä. Ei ole housuissa koskaan hame. Mutta sillä tavalla, niin mä en myöskään tehnyt semmoista sen takia, koska sit se olisi näkynyt sit sen mustan hameen niin reunasta sieltä tai sillä tavalla. Mut joo, tällaiset jutut tällä hetkellä. Ja mä kuvasin siis niin kuin My Week-tyyppisesti tässä, kun ajatuksen sain tähän kuvaamiseen viime viikonloppuna, koska olin kipeänä ja ajattelin, että ajattelin katsoessani neulevideoita, että oispa ihan sikakiva kuvata itekin niitä. Ja sitten, kun olin kipeänä, niin sitten se päätyi siihen, että mä kuvasin Ainoa. Me katsottiin Ainon lankavarastoa. Etsittiin lankoja kietosupaitaan. Joo, tai en mä oikein tiedä mihinkä mä edes. Halusin vaan katsella lankoja. Niin. Katseltiin Ainon lankoja. Musta tuli aivan ihanaa. Ja sit musta tuli ihanaa, että mä vaan makoilin sen sängyssä ja istuskelin siinä seurana ja kuvasin Ainoa puuhastelemassa. Ja sitten Aino etsi lankaa huiviin, johonkin keväthuiviin. Mutta sitäkin tulee myöhemmin lisää. Ja
Mitähän muuta mun piti sanoa? No, sellaista. Ja sit mä ajattelin, että no vitsi, jatketaan kuvaamista ja kuvataan sitten tämmönen niinku esittelyaloituspätkä myöhemmin. Ja no, tässä nyt sitä ollaan. Ja tää viikko aika paljon koostui lankojen ostamisesta. Me ei normaalisti osteta näin paljon lankaa. Siis ei oikeesti osteta. Ei. Koska niin tää niinku eskaloitu, koska oli tiettyjä projekteja, mihin me haluttiin lankoja. Ja sitten oli myös se, että meidän ystävä Anni, niin hän sattui just myymään lankoja tai siis tässä lähiaikoina, niin ne saapuivat postissa nyt tässä niin kuin juuri. Ja no, tällaista niin kuin lankahysteriaa on ollut tässä tällä viikolla. Tää ei ole joka päivästä tai joka viikkosta todellakaan, mutta siitä tulee tässä lisää sitten tuossa My Week-osiossa, joka on siis vähän nyt niin kuin yksipuolista, että ei juurikaan sitä neulomissa itsessään, mutta sellaista. Tuleeko sulla mieleen jotain muuta ennen kuin mennään siihen My Week-osioon? No, mutta kelatkaa eteenpäin, jos ette halua katsoa sellaista My Week-osiota. Mitä siinä on? Onks tässä niinku... Tässä on jotain muhairia. Ja sit siinä on ilman muhairia. Joo, toi on Isakerin spinni. Spinni? Spinni. Spinni, joo. Tää. Ja tässä on sitä samaa jonkun silkkimuhairin kanssa. Mitäs siellä on? Siinä on höttötakki. Joo, sen mä varmaan puran, koska mä en kyllä jaksa tiedä sitä. Voi. Siinä ei oikein hahmota, että minkä värinen se on, kun jos ottaa tonne niinku ikkunaan päin. No ei tässä kyllä oikein toistu se, että se on vähän tämmönen mannapuuro. Niin. Ei se oikein nyt. Niin. Näyttää vähän mitään sanomattoman väriseltä tässä, koska se on oikeasti niin kuin, vahvemman niin kuin, vaaleanpunaisempi. Aarteita laskeutuu taivaasta. Mitäs se täällä on? Pari kerää. Huopanen. Onkohan tämä 5 markkaa? Joo. Onko tää sun äidin varastoista? Oh. Musta on ihan lankameri tässä sun ympärillä. Sitten mä haluaisin tehdä semmosen jonkun kivan huivin, keväthuivin. Tai kesähuivin. Mut ehkä villasta. Mut jonkun semmosen aika
ohkasen. Niistä mä myös sitä mietin tässä samalla. Joo. Lankalähetys. Saattaa käydä niin, että mä avasin sen vähän. Tiedustellakseni matkalla. Hän aloitti ostosten esittelyn ennen kuin ehdin ottaa kenkiä pois. Tai siis avasi paketin jo. Se on musta ihan sairaan hieno. Niin. Joo, musta se sopii sulle tosi hyvin. Mä täytyy vähän zoomata ulos. Se on ihan sairaan hieno. Tosi hyvä. Ja siis se on ihan täydellisen mittainen sulle. Ihan täydellisen mittainen. Siis se ei ole liian pitkä, eikä se ole liian lyhyt. Tuesday by PomPom. Eli tiistai, PomPomin tiistai-mekko. Mulla on tää myös kaavana. Onko? Joo, mut mä tykkäsin tästä kankaasta tosi paljon tästä väristä. Se on tosta vaaleanpunaisesta ja sinisestä. Ne. Mut sitä kangasta, niin sitä ei ollut siellä enää. Joo. Ja siis myy tätä myös kankaana. Ja. Pom. Mitä materiaalia tää on? Pellavaa. Ihan superkiva. Ja taskut. Taskut on aina ihanat. Isot taskut. Ja sitten täällä oli tällainen, joka mä olin sillä, että mä olisin halunnut ostaa niitä postikortteja. Musta siellä on aivan ihastuttavia postikortteja. Mutta niitä ei enää ollut siellä. Niin tämä sitten mä olin Aino osti tän. Mutta sitten Aino kertoi, että tää oli kaupanpäällinen. Vitsi, ihana. Sen voisi johonkin laittaa esille. Ja sitten Aino osti Isakerin Trio 1 ja nappeja. Ja tää oli jäljellä tää yksi väri. Niin mä nyt sitten otin sen. Tai siis yksi väri, kun yksi kerää tätä väriä. Tätä väriä oli jäljellä 1. Näitä tuli 2. Tätä väriä oli enemmän. Ihan niin. 2, 4, 6, 8. Niitä olisi, tätä olisi mun mielestä ollut enemmänkin, mutta mä otin vaan 8. Joo, ihanat. Kun tätä tässä katselin, niin tämähän on ihan Ainon värinen. No niin on kyllä tääkin. Tän toisen mä ostin mun äidille, kun mun ystävä Anni myi vähän lankuja. Tän vaaleanpunaisen mun äidille ja itselleni tän vihreän. Mutta nämä ovat ihan Ainon väriset, joten no toin toisen mä nyt annan mun äidille, mutta ole hyvä. Minulle. Juu, ole hyvä. Sinä saat sen. Koska se on aikas sun värinen. Mä oon enemmän semmonen metsänvihreä. Ja se on vähän semmonen, miten sitä kuvaisi, turkoosiin taittuva. Oletpas nätti ton mekon kanssa. No, ei vitsi. Sulla kävi hyvä tuuri. Kävin kaupassa ja sinulle tuli lankaa. Täällä on nyt erittäin ruma valaistus, mutta nyt ollaan myös erittäin jännittävän äärellä, sillä se olisi niin kuin minä, Aino ja virkkaaminen. Kyseessä on Molla Millsin langan kiertoja ja toi laukku. Se on musta niin hieno. Mutta let's see, mitä tässä tapahtuu. Mä oon ihan superaloittelija. Ja tässä on Dropsin muskattia ja Ainolla on jotain satunnaista puuvillalankaa. Vai onko toista Gloriaa, mitä sä oot sanonut mun äidiltä? Ei oo sitä, mutta jotain muuta, mitä mä oon saanut sun äidiltä. Okei.
Cotton Lyx. On kyllä ysäriä huutaa tämä ehkä. Mulla ei oo mitään oikein kunnollista tapaa tähän virkkaamiseen, kun tää on vähän mun vierasta. Ja sitten tää on mulle jotenkin tosi vaikea, kun mä tunnen, että mun kädet on tosi suuret ja tää on tosi pientä. Niin sitten mä jotenkin tajun tätä, että nyt mä lähden niinku kiertämään tätä lankaa tähän sen sijaan, että mä ottaisin tämän koukun kanssa niinku nopeasti. Teinköhän mä tätä liian tiukkaa? Ai, tää on aloittelijan meno. Kuinka paljon mä tätä teen nyt? Vielä tehdään vähän. Aino on tehnyt jo näin paljon, mutta Aino aloitti tämän aikaisemmin. Ja mulla etenee hitaasti ja hieman epävarmasti, mutta ehkä tämä tästä. Aino haki myös paketin postista. Sieltä tuli aika ihania lankoja. Nää on Annilta hän osti harihuivia varten. Mä en tiedä, onko se vielä mielessä nyt, kun sä hypistelet niitä lankoja. Että... Joo, ehkä mä haluaisin, että nää menis siihen. Täällä on pikkasen huono valo, mutta Ehkä tällä voi jatkaa vaaleanpunasta, jos... Joo, siinä on siis vuonan, siis Jalovillan vuonaa ja tässä keroo pompomin. Mikä se Suoma? Suoma single. Joo, oi vitsi, ne näyttää herkulliselta. Nyt on tää yksi vihreä, niin sekin sopii kyllä tähän. Varsinkin tän kanssa. Mhm. Tää sitten nämä sinun. Niin. Sitten minä voin ehkä luovuttaa sen tähän, jos Se olisi tosi ihana. Se olisi tosi ihana. Mut aika jännä kuitenkin tää tämmönen salvian vihreä tai tämmönen tosi vaalea. Et sopiiko se sit näin räikeen kanssa? Mä mietin sitä. Mut musta on tosi kiva. Aino meinas, että mä ehkä saisin ton pompomin Suoma-singlen. niin sit sullakin olisi lankoja tarpeeksi huivia. Niin. Ne sopis yhteen. No joo. Tästä puuttuu musta. Ei musta. Ihanan näköiset. Oi. Sinussa on musta jo valmiiksi. Niin, mun huppari. Oi vitsi. Musta on niin ihana toi vyötekin. Mä rakastan tällaisia piirrettyjä vyötteitä. Aino teki valmiiksi tällaiset ihanat virkatut korvikset. Voi vitsi, ne on hienot. Virkkasit liimalla jotenkin. Virkkasin ensin ja sitten sekoitin ihan tuommoista eri liimaa ja vettä. Ja sitten kastelin nää siellä ja puristin suurimmat pois. Ja noin kuivuu. Niin ne ei ole ihan kivikovat, mutta kuitenkin sillä jämäkät. Että ne taittuu kyllä näin, mutta kuitenkin ne pysyy sitten korvissa. Joo, käänny vielä toisen puolen kanssa. Vitsi, kun ne on kivan näköiset. Joo, mistä langasta sä teit ne? Joku kirppikseltä löydetty semmonen ohkainen virkkauslanka. En tiedä, siinä ei ollut mitään vyötettä. Puuvillaa. Joo, tosi kivan näköiset. Joo. Kauaksi kestät ne kuivuu? Ehkä vuorokauden. Okei, anna. Joo. Ehkä vähän vähemmän. Joo. Koska mä kastelin sen illalla ja seuraavana päivänä, kun mä tulin töistä, niin ne oli kuivat. Niin voi olla, että ne on ollut jo aiemmin, mutta Joo. suunnilleen vuorokauden päästä mä kokeilin niitä. Joo, tosi kiva. Mutta aamulla ne ei vielä ollut silloin, Joo. että yön yli ei riitä. Okei. No niin, mut nyt sä laitoit sit siihen koukut ja Joo. it's ready. Tosi kivat. Mulla ja Ainolla on vapaapäivä tänään. Eilen me vietettiin vähän siivouspäivää. Niin ehdotin eilen Ainolle, että mennään huomenna, eli tänään, kierrätyskeskukseen viemään tavaroita sinne ja lankamaailmaan. Joo. Mä halusin osallistua Jonna Hietalan lentolaav-kaliin, eli neulaan lentopaidan. Ja mulle ei mukamas oo siihen sitten lankoja. No ei oikeesti kyllä oikein oo, mutta
Aina nauraa tuolla mun. Ei ole lankoja. Ei ole lankoja. Joo. Joo, no sellaista. Ja mulla on päällä Meiju KP:n Tuukkalan riipus villapaita. Tuu vähän kuikuille tänne. Ei ole lankoja. Ei ole lankoja, kato nolla. Voi. No, kiva kun sä lähdit mun kanssa. Se on hienon väristä. Se on enemmän tommoista niinku ompelukone, saamuri, ompelulankaa. Sellaista päätäntämenoa. Me käytiin tosiaan tänään lankamaailmassa. Ja no, kierrätyskeskuksessa, kun etittiin eilen vähän siivouspäivää. Ja sitten ostettiin vähän lankaa. Sä et ostanut yhtään lankaa tänään. Kierrätyskeskuksesta mä ostin Aa, sen niin. ruskean pyydin. Niin mitähän se lankaa se oli? Jotain yksisäikeistä villaa. Joo. Ei mitään tietoa. Semmoista aika karheen tuntusta värjäämätöntä. Ja se on nyt jo pakastimessa, koska mä laitoin ne. Mä ostin siis myös semmonen violetin pienen kerän, joka vaikutti, että siinä olisi silkkiä mukana. Se oli niinku euron ja se oli ihan sympaattinen. Siis joku peto on päässyt nyt irti. Siis mä oon niinku päästänyt sisältäni jonkun semmosen 3-päisen Harry Potter-koiran, joka tuhoaa mun elämän ja sun elämän, kun mä oon ruvennut ostamaan tämmöisiä yksittäisiä keriä, yksittäisiä vyyhtejä, josta mä en tiedä, että mitä mä niistä teen. Eikö se ole niinku tämmönen niinku turmion alku? Onko? No musta tuntuu siltä, että mun pitäisi ostaa vaan, mä teen pääasiassa villapaitoja, villatakkeja, mun pitäisi ostaa vaan se niin kuin villatakillinen, villapaidallinen. Ja pitäisi ostaa niin kuin sillä tavalla, tässä vaiheessa kun varastoa on jo kertynyt, niin pitäisi ostaa silleen projekti mielessä niitä. Eikä tälleen, että mä ostan vaan jonkun yhden vyyhdin tai yhden kerran tai jotain tällaista, koska sit niitä yksittäisiä on. Ja mitä mä niillä sitten teen? Niin, no, tälle tiellä olen nyt nähtävästi lähtenyt ja olen vähän järkyttynyt tästä. Mutta ne kaksi, se yksi vyyhti ja se yksi kerä, niin on nyt pakastimessa jo, koska pakastan nyt varmuuden vuoksi. Mitähän muuta mun piti sanoa? Mä tosi paljon ajattelin sitä, kun Puikot viuhuu-kanavalla oli ihana mohair-jakso. Ja siis tää Ainon villatakki, joka on siis valmistunut jo paljon aikaisemmin ennen sitä jaksoa, niin tää näyttää vähän heidän tekemältä mallitilkulta, kun siinä Puikot viuhuu, niin he olivat tehneet siis sellaisen niin kuin, tosi hyvän mallitilkun. Sitten mä olin silleen, että jes, tästä mä näen sen, koska mulla on just tää, että mä vasta aloittelen mohairin tai jonkun tällaisen pörrölangan yhdistämistä lankoihin. Niin siinä oli just tällaisia pastelisia sävyjä kanssa yhdistettynä, niin oli vähän mieleen se. Ja se oli tosi hyvä jakso, että kannattaa katsoa. Ja no niin, nyt mennään sitten. No, haluatko lankaostoksia vai onko sulla lankaostoksia siinä vai onko sulla keskeneräisiä? Mulla on vaan keskeneräisiä, no, jotka kuuluu myös niihin lankaustoksiin osittain. Okei, no mitäpäs sulla on nyt siinä sitten, mitä sä teet nyt? Tässä on Tää on niin ihana. tulossa tämmönen mekkoasia. Mä oon tehnyt tätä. Toinen hiha on valmis. Ja nyt mulla on toinen hiha täällä kesken. Ja sitten mulla on vielä helmassa kans puikot. Mä ajattelin, että mä teen hihat ensin ja sitten helmaa niin pitkälle, kun lankaa riittää. Näytäpä vielä tätä kuvioa. Anteeksi mutta siis tää on niin hieno musta. Tää on Dropsin ohjeista. En nyt muista mallin nimeä. Mutta siellä jossakin villamekot tai joku. Joo. Siis oliko se ihan mekko-ohje vai oliko se niinku... On, se on mekko. Mä usein kyllä teen niin, että paidoista teen mekkoja, koska mä tykkään pitkistä paidoista, pitkistä mekoista. Tässä on
Mitäs lankaa tässä? Tää on aivan ihana. Anteeksi mä keskeytin sut, mutta musta oli niin ihana. Siis Tässä tää on aivan ihana. Dropsin Siinä on putua. alpakkalankaa. Tätä on kaksinkertaisena. Ja sit meidän ystävältä Annilta mä ostin tämmöset. Tää on ihana. Ihana. No se on kyllä ihana. Tämmösiä. Ja sit mä oon kerinyt ne jo yhteen. Niin silloin se näyttää tältä. Mä ensin hämmennyin, miten tää mohair, tässä on kuitenkin aika tämmösiä kirkkaita värejä, niin se häviää tänne. Mutta mun mielestä se näkyy tässä sieltä tosi kivasti. Ei liian räikeästi, koska mä en niin semmoista räikeästi tykkään, mutta... Niin, siinä aaltoilee vähän sitä väriä. Joo, tosi kiva. Ui, me vähän tutisee tää meidän kuvaussysteemi. Mut musta tää näyttää niin ihanalta, ja tää on ihanan pehmeä, herregud. Oi vitsi. Tosi ihana. Kyllä. No, jos mä vielä otan nopeasti sitten toista talvista keskeneräistä. Tämäpä on vähän ehkä murheenkryyni, tai siis tää on mulla vähän silleen, että mitä ihmettä mä oon tekemässä. Tää on Petit Enitin Storm Sweater, ja tää on Cascade 220 lankaa Japanese Maple värissä. Ja tää on siis aivan ihastuttava väri, ja tää on aivan ihastuttava lanka, mutta ainut vaan tässä, että tää on niin kun, no murheenkryyni siksi, että mulla on lanka loppumassa, koska en voinut uskoa ohjetta. Että mä ajattelin, että no kyllä 600 grammaa riittää. Ja tässä niinku toinen hiha on tällä mitoillansa, että kohta saa päättää tämän hetken kuluttua. Ja sitten toinen hiha on jos niinku tässä puikoilla, mutta tää on aika lyhyt vielä, että saa nähdä, että riittäisikö tähän just 100 grammaa per hiha. Ja sitten sit se 100 grammaa vielä tänne helmaan. Kun mä yleensä teen aika semmoista, niin vähän semmosia niin kropattuja tai lyhkäisiä niistä mun paidoista, koska mun tosiaan se yleensä aina hammenvyötäröllä saakka. Ja sit mä en halua sit ihan mega pitkää. Mä harvoin teen tosi pitkiä. Niin mä teen pitkiä ja sä teet lyhkäisiä. Niin, totta, joo. Niin ehkä voisiko se riittää, mutta mä en sit tiedä, koska mä en nyt ole oikein löytänyt mistään muualta siitä tietystä nettikaupasta Piiposopista, kun tilasin tätä, niin tätä väriä ei enää oo. Se on loppuun myyty, niin täytyisi sit vähän kollata muita nettikauppoja, löytyykö tätä väriä. Ja sit vähän epäilyttää tietysti että onko se sitten mitä värierää. Mutta niin. Ja sitten tässä on, mikä se sana on, siis lasketut olkapäät, pudotetut olkapäät, drop shoulders. Ja se epäilyttää mua tosi paljon. Ja sitten se, että on vähän tämmönen niinku pikkasen oversize, vaikka mähän oon tehnyt tän nyt pikkasen ohuemmasta langasta, mitä ohjeessa on. Ja mä oon tehnyt tän myös koossa XL, että mä en oo ottanut tavallaan huomioon sitä, että tää lanka on eri, tai että mä päätin lähteä kokeilemaan, ja sitten mä tein tässä semmosia pieniä omia viilauksia, että kun siinä koossa XL tuntuu, että tää kaulus tai tää niinku pääntie olisi ollut hirveän niinku ahdas ja tullut tosi niinku korkealle, ja mä tein siitä väljemmän, koska mä tykkään just, että mulla on tää toinen paita alla, ja niin sit mä pidensin vähän tätä, tai siis tein tässä vähän enemmän lisäyksiä, ja tein tätä niinku matalammalle tätä yhtä kuviota. Niin sit se vähän sekoitti, että mulla tuli niinku 2 XL:n mitta tähän etukappaleeseen tavallaan tähän ihan alkuun. Ja sit mä kavensin sen takas siihen XL:ään. Mut sit siinä tehtiin ne lisäykset, niin tuli taas niinku se sama mitta, mikä oli tavallaan tältä alusta saakka. Siinä tuli vähän tämmönen niinku, no vähän sekavasti selitän, mutta jouduin tekemään vähän muutoksia, kun mä en halunnut, että sit tulee tosi niinku
tosi lähelle niinku kaulaa. Että se olisi niinku kuristava. Tää oli tää mun pointti. Mutta niin, sit mulla on ehkä vähän se tässä, että tuleeko tästä hirveän oversize, että tää niinku on kyllä hyvän kokoinen. Mutta ehkä se on tottumuskysymys, koska mulla ei oikeastaan mitään vaatteita, jos olisi sellaiset pudotettu olkapäät. Niin tässä on tämmöisiä mietintöjä tässä niinku koon ja langan kanssa. Mutta mä tykkään ihan sikana tästä kuviosta. Ja tää oli tosi helppo oppia. Että tässä on pelkästään oikeata nurjaa. Niin tosi hyvä. Että muistuttaa mua jostain niinku lapsuuden villapaidasta, jonka mun äiti on tehnyt mulle. Siis mä en saa päähän semmoista selkeät kuvaa, pitäisi katsoa tää valokuvia. Että mulla on ollut semmoinen niinku vaalea, semmoinen ehkä puuron värinen paksu villapaita, jossa olisi ollut tämmöistä pintakuvioa. Mut en muista tarkemmin. Sitten mä puhuin sit mun äidilleen, että hän oli, että joo, varmaan hän on tehnyt sellaisen, mutta ei hänkään nyt muista, mutta semmoinen niinku tuttu fiilis tavallaan tästä paidasta tuli. Niin se oli ihan hauska. Ja tämän verran tosiaan mulla on vaan lankaa jäljellä, paitsi siis se 100 grammaa näiden lisäksi, mutta että tässä on nää plus sit 100 grammaa. No, joo, sellainen. Kerro sä seuraava sun keskeneräinen. No, sit mulla on tämmönen sukkahomma. Mä tein yhden sukan. Se me ollaan laitettu Instagramiin. Tästä on jo vähän aikaa, muutama viikko. Ja kun mulla oli joku yksi tämmönen puikko, tai no nyt mulla on 2, koska mä ostin. Mutta silloin kun mä tein niin mulla oli joku 1, niin mä en pystynyt tekemään 2 sukkaa samaan aikaan, niin kuin mä teen yleensä. Niin sit tää on tosi jotenkin nihkeetä tehdä tätä. Onko siinä niinku 2 puikat? Joo. Huhhuh. Ja musta se 2:nenkin tuntui tähän lankaan vähän paksulta. Mitäs se olikaan? Tää on Eldur Jarsin. En nyt muista sitten, että mikä väri, mutta on musta kivan värisiä sävyi. Niin sit mä yhdistin siihen vielä Noviton tuulimuhairia, jota mulla on jäänyt muun muassa tästä takista. Ihana tää reunakin tässä. Okei, niin. Eikö tää ollut sun ekan varpaista aloitettu? Joo, ja mä tykkäsin kyllä siitä vasta tehdä, että aion ehkä tehdä jatkossakin niin. Oikeesti? Joo. Ja tää taisi olla, kun Anni oli meillä, niin sitten sen jälkeen, kun Anni teki tällaista sukkaa, missä oli niinku varpaista aloitettu, niin sitten säkin lähdit kokeilemaan, kun me käytiin siellä Kalliossa olevassa käsityöliikkeessä, niin sieltä Elduria. Musta on aivan ihana. Ja siis sitä sopii tähän väreihin. Sopii hänen väreihinsä. Niin, sopii. Täällä on tää nukkaa, mutta täydellinen väritys. Näyttää tosi kivalta. Ja Siinä kantapää on muuten tämmöstä. Kans tämmönen vanha jämäkerä. Tää on sitä onionlankaa. onionlankaa. Joo, en nyt muista, mitäköhän tää olisi. Olisikohan tää sitä sukkalankaa, missä on nokkosta seassa. Joo. Mut se musta vaan sopii tähän väriin hyvin, niin kantapään ja sitten tämän aloituksen. Täällä oli yksi nuppineulla seassa. Niin tää reuna ja kantapää, niin on sillä. Tosi kiva värinen. Tuliko tosta Eldurista siis tää niinku, teikö sä tässä mitään raidoitussysteemiä vai sit tulee ihan tällainen? Se tulee siitä. Siis mäkin ehkä voisin haluta tällaista. Tää oli musta ihanan värinen. Tai siis en ehkä tän väristä ottaisi itselleni, mutta siis tää musta menee tosi kauniisti tää raidotus tässä. Ja sit tosi niinku, kun jossakin sukkalangoissa, en siis ole koskaan tehnyt sellaisista raidottuvista langoista, mutta joistakin musta tuntuu, että menee silleen vähän tönkösti tai se ei ole niin sulava, kun musta on tosi sulava tai semmonen niin kuin, tosi kauniisti soljuva, että se ei ole mitenkään, en tiedä, mutta musta tosi Niin, voi olla myös, että tää sitoo vaikuttaa. sitä. Niin, totta. en tiedä. Totta, joo. Kyllä. Kyllä. No, mä just postasin tän Instagramiinkin. Mulla on tämmönen, en muista suunnittelija, mutta Honey Sweater. Tässä on tommonen kuviointi, tollaset niinku V-malliset langankierrot tossa edessä, kun mä halusin tämmösen tosi basic
villapaidan, joka ei ole vielä valmistunut, koska hihassa on ihan vähän ja toinen hiha kokonaan. Tää on Dropsin tää on Dropsin 100% alpakkaa. Se alpakka. Onko se sama? Samaa mitä sulla on tossa, mutta mulla on vaan yksinkertaisena. Joo, Tämä mustana. Sävy musta. Katarinan sävy musta. Joo, mutta tää on aika ohut, niin mä oon tavallaan ihan tykästynyt tämmösen, kun tääkin on aika ohut tää, että voisit pistää toisen paidan päälle tällä näin kivasti, mutta hän nyt odottaa vielä yhtä hihaa. Siis tää on just se meemi, missä mä näin Instagramissa, että kun et jaksa neuloa kahta hihaa, ratkaisu on aloittaa uusi paita. That's me. Onko sulla muita keskeneräisiä? No sitten, nämä nyt liittyy myös siihen lankahankintoihin. Mä siis kattelin sitä harihuivia, ja sitten mä kaivoin mun omista varastoista, jos mä löytäisin siihen lankaa. Ja niin, ja sit Katarina kysyi sitä Annilta, että kun mä ihastuin näihin Jalovillan Voona-lankoihin, mitä mä sellaisin Instagramissa, kun muut oli tehnyt niistä langoista huiveja. Tosi niin hienoja. Ne näytti ihanilta ja tää lanka näytti ihanalta. Niin Annilla sattuu olemaan ihan mun värejä. Niin tässä on nyt tämmönen pieni aloitus vasta. Se näyttää aivan ihanalta. Ne värit näyttää tosi ihanalta. Oliko tää se Vanamo kaste? Joo. Tää on kastetta alin ja Joo. tää oli joku tuoksosaippua vai mikäköhän se oli. Ai jaa. En muista. Joo, mut ihanat värit. Niin onkin. Ihanat värit. Sitten tulee tosi kiva. Niin, kun me tänään pohdittiin, että no en tiedä nyt mitä tässä sanoisin, mutta että ei ole lankoja, niin sullakin, no ehkä en nyt sano mitään, mutta että ei löytynyt lankoja harihuivoja ja mulla on löytynyt lankoja yhteen paitaan, niin joskus on ihan hyvä sitten. No. Mennäänkö seuraavaan? No, sittenpä sitten. Minulla on tällainen Petitenitin. Mulla on jostain syystä aika monta hänen ohjettaan. En tiedä miksi. Ja se on aika yllättävää, koska mä oon tosi eri muotoinen kuin tää Petitenit. Tai tähän on selvästikin tosi niin kuin pienikokoinen ja sellainen niin kuin malliltaan niin kuin suora. Ja sitten taas mä en oo. Niin, no, mutta kuitenkin mä oon ainakin tykästynyt joihinkin tällaisiin, niin kuin toi äskeinen. Ja tää on Ankers Cardigan. Tää on näistä ei nyt oikein ikinä saa selvää, kun tässä nyt yrittää esitellä, mutta tässä on tämmönen niin kuin, oikein nurin karke tavallaan. Ja tää on Retrosarjan Vovo-langasta sävyssä, olikohan 4, eli englanniksi olive ja suomeksi sammal. Mä tilasin tän siis Portugalista, Retrosarjan omasta verkkokaupasta. Ja yritin katsoa Ravelrystä, että minkä sävystä tää on, mutta tähän päätyi olemaan tosi limen vihreä, tai miksi oliivin vihreä. Et mä ajattelin, että olisi ollut enemmän semmonen havu, mutta se oli se viereinen sävy, joka olisi ollut enemmän semmonen havu. Tai niin. Että tää on tosi niinku tämmönen jännän värinen. Ja tää on jo käynyt pesussa, mutta tää odottaa nappeja. Ja mä en saanut tätä tehtyä, koska tää ei niinku huuda semmoista, että haluan tämän päälleni äkkiä, koska tässä, no niin, tässä en ole saanut niitä nappeja laitettua, ehkä tämän värin takia siis nimenomaan, mutta tällainen kyllä. Onko sulla napit valittuna siihen? Ei ole vielä niitä valittunakaan. Mutta mä luulen, että mulla ois jotkut napit, koska no täytyy katsoa. Ja siis tää on ihan langan pätkissä, kun tää on ollut tuolla mun korissa, missä on mun keskeneräisiä. Ja sit tää on myös pyörinyt tuossa mun työtuolilla, että hänet pitäisi nyt kyllä valmistella
ja ottaa käyttöön. Ei nyt tälleen jemmailla tällä tavalla. Mut joo, tällaista. Et joskus tämmöiset värivalinnat on kyllä vaikeita. Että, joo. Mut kyllä siinä on ihan kiva. Ja sä sanoit, että tämä sopisi ihan okosti mulle. Kyllä. Niin. Ehkä se on vaan tottumiskysymys. Ja olisi hyvä kokeilla uutta väriä päälle. Onko sulla vielä keskeneräisiä? Ei oo. Ainakaan nyt niinku... Aktiivisena. Niin, nää 3 tässä, sukat ja tää paita ja toi huivi, ne on semmosia, mitä mä teen nyt. Sitten on semmosia vähän hautautuneempia projekteja. Mutta mä voin esitellä vielä tän, mikä valmistui eilen. Mä tein tämmösen laukun, kun mä haluaisin siis pienen kevätlaukun, kun talvella voi kantaa asioita takintaskussa, mutta aina kesällä mä käytän tämmösiä pikkulaukkuja. Että on sit pussikortti ja puhelin ja avaimet sillä lähellä. Tää on siitä Molla Millsin kirjasta. Katarina aloitti samaa mustavalkoisena, mitä se on siinä kirjassakin. Sä voit näyttää sitä. Joo, taisi ollut ehkä seuraava. Ei ole sulla vielä seuraava. Niin. Tää kirja, Laineen kustantama, aivan ihana. Mä oon kiertoja Molla Mills. Että tää on tämmönen yhteisponnistus. Koska mulla on tää vielä tässä vaiheessa. Ja samassa ajassa, Aino on virkannut todella paljon. Ja minä en ole virkannut, kun Aino opetti mulle tekee isoäidinnelit joskus 8 vuotta sitten. Niin, en ole virkannut juurikaan, niin tää mä oon nyt. Minä olen tässä vaiheessa ja sä oot vaiheessa. Ja sä sovellisit vähän sitä ohjetta. Joo, mulla tuli vähän eri mallinen tästä, koska mä tykkään semmoista enemmän kapeista. Niin tuntuu usein, että semmoinen leveämpi vie hirveästi tilaa ja jotenkin ei sovi. Niin sit tää istuu hyvin tähän. Kyllä, joo, tosi hyvä. Joo. Kyllä, tää on meidän projekti tässä ollut. Ja tää on tämmöisestä, mä oon saanut Katarinan äidiltä joskus tämmöistä merseroitua puuvillaa. Tää on tehty Italiassa Helsingin Villakehrämme Oy:lle. Cotton Lyx vai mikä se oli? Joo. No, hauska. Joo. On vähän retrofiilis. Niin on. Mut ei, siis se on just hyvä, koska mä en vois kuvitella, että mun äiti tekisi enää niin kuin tänä päivänä tästä väristä. Joo, mä muistan, kun hän antoi ton lankan mulle, niin hän sanoi, että jotenkin niin ihmetteli, että miksi hän on ostanut tämän väristä lankaa. Niin. Mutta ehkä mä voisin kuvitella, että se on ostanut se Ysärillä tai silloin kun 2000-luvun alussa, kun mä ja mun veljet ollaan oltu pieniä tai jotain. Mutta siis tosi hyvä, tosi kiva. Joo, ja odotan, että tää on siis tässä nyt mun seuraava keskeneräinen on tää laukun alku. Mä oon ihan ihmeissäni, että miten tää on päässyt tähän saakka. Mutta ainoa on siis auttanut mua tosi paljon, koska virkkaaminen ei ole mun juttu. Tai siis joo, olisi ihan kiva, mutta mä tarviin ton, kun voi kutoa niin kuin molemmin käsiin, niin se tuntuu helpommalta. Tää tuntuu vähän vaikealta. Niin. Joo. Ja mulla lankana on Dropsin muskat. Me katseltiin kalalankoja sun muita lankavalta, mutta mä en oikein ymmärtänyt sitä, minkä vahvusta se sit oikein on ja minkä paksusta. Että tää niinku, se hämäsi mua jotenkin tosi paljon. Mut sit tää oli jotenkin hyvä. Paitsi että tässä niinku vähän toi tolleen tursuu toi. Tai että tää on niin löysä kierteestä. Ne säikeet vähän erottuu. Niin, mutta oikein hyvä minusta. Kyllä. Ja sit mä näytän vielä yhden kesäisen keskeneräisen tällainen teepaita, joka on myös puuvillalangasta. Tää on Rauman petunialankaa. Ja aivan ihastuin tähän lankaan, siis herregud. Ja tää oli semmonen lanka, että Aino ihastui tähän myös. Tai sä innostut tästä myös. Joo. No, mutta teen elämäni ensimmäistä raitavaitaa. Onko tää elämäni ensimmäinen? On. Oikeesti.
Joo, mun mielestä hänellä meni ensimmäinen raitapaita. Ja siis mulla on ollut, jos Instagramista olet nähnyt, niin mulla on ollut suuria vaikeuksia oppia tämä langan vaihtuvuus. Tähän nyt näkyy tuolta ihan takana. Niin tää on nyt tämmönen takasauma. Siis täällä ihan lopussa mä ehkä vähän ymmärsin sitä, että mun pitäisi jotenkin kiertää sitä siinä, että se ei näkyisi. Mut musta se menee hienosti silti, kun se on sen keskellä. No niin, että mä ajattelin, että se voisi olla niinku se juttu, että siinä on takana sauma. Ja sitten mä mietin sitä, että mä laittaisin siihen nappirivisten, niin sitten se näyttäisi siltä, että se ikään kuin kuuluisi olla siinä, että se olisi se juttu. Mutta tästä on nyt vielä hihat tekemättä, mutta musta on aivan ihana. Ja tällä mä osallistun kuitukuiskaajan kesäinen neule Kaliin. Että hän pisti pystyyn tämmöisen yhteisneulonnan, jossa mitä vain kesäistä, niin mä osallistun tällä. Ja kun saisin vielä valmiiksi, niin olisi ihan hyvä. En tiedä vielä kuinka pitkät hihat teen. Mulla olisi 50 grammaa ja 50 grammaa punaista jäljellä ja sitten kellertävää mulla on vähän enemmän. Niin en tiedä vielä millaisen teen, mutta oon tästä innoissani. Ja sitten mun tavoitteena on myös tehdä semmonen mustavalkoinen tällainen myös. Mutta 2 kerroksen raita oli mulle jotenkin haaste. Siinä oli mun niinku tämmöiset akuutit keskeneräiset. Onko sulla valmistuneita siellä? Ei. Oliko toi laukku? Tämä laukku, joo. Okei. Okay. En mä muista. No, sitten on tää takki on viimeisimpiä valmistuneita. Ja tämähän on aika iso projekti tää, mikä sulla on tässä nyt käsillä. Että sulla on niinku, kun siitä tulee pitkä mekko, niin sehän vie vähän aikaa. Kyllä. Ja no mulla on yksi valmistunut. Hän on... Tähän tulee toi virkkuukokku mukana. Apua. Tällainen omasta päästä tehty raglan villapaita, joka on tää lanka on Wool Me Oncein Donegal DK, tai joo, muistaakseni se oli se. Ja muistaakseni väri on Solar Fire tai joku tällainen. Mä ajattelin, että mä muistan ne, mutta mä en oikeasti sit muistakaan niitä. Että sillä tavalla tarvis kyllä. Kaurakeksipaita. Joo, mä Instagramissa laitoin, että tätä näyttää ihan kaurakeksiltä. Ja se näyttää vähän kaurakeksiltä, musta aika ihana. Mutta tää odottaa, että pääsis pesuun. Tai siis niinku viimeistelty. Tää on pääteltykin, voitko kuvitella? Mutta en oo saanut aikaiseksi laittaa tätä kuivumaan. En tiedä miksi, koska pitäisi ottaa nyt käyttöön. Kun olikohan tää? Kyllä tää on se Wool Me Oncein Donegal DK. Mietin, että onko se Donegal Tweed DK. Mut musta se on Donegal DK. Mut joo. Tällainen. Hänessä on hauska pinta. Kyllä. Ja sitten tossa on vaan tommonen kierretty resori ja perusraglan. Tein vähän silleen omasta päästä, että näitä raklaneita mä oon vähän tehnyt sillain. Tällainen. Ja onko sulla ostoksia? Tai siis, no nekin tuli tässä samalla. Et noi jalovillan ja sitten tämä on mun viimeisimpiä. Joo. Ja varmaan tossa nyt on esitelty niitä mitä. Kyllä. Itse ostin lankamaailmasta tällaisen Järtikaanin Long Colors. No, tämä vaan on nyt väri 27. Tää vähän ehkä huonosti toistuu. Tää näyttää vähän tämmöiseltä harmahtavalta tässä, mutta se on tämmöstä niinku tumman viinin punaistakin tässä. Tai tämmönen, on aika vaalea. Mä tiedän. En oikein tasaisesti sanoa tästä enää mitään, mutta haluaisin osallistua Jonna Hietalan Lento Love Kaliin, eli haluaisin neuloa lentopaidan.
ostin ohjeen. Ja mä oon siis ihan silleen niinku pääni puhki miettinyt. Siis silleen niinku, on vaan selannut Ravelrya ollut silleen niinku ihan, ja nettikauppoja ja ollut silleen vähän kärsimätön, että mistä langasta mä sen teen. Koska musta tuntuu nyt tällä hetkellä, kun ollaan ostettu niin paljon lankoa, niin tuntuisi tosi kalliilta ostaa sitä ohjeen lankaa, vaikka haluaisinkin tukea tällaista tiettyä, en nyt edes muista sitä lankakauppaa, mutta Pariisissa tämä langan tuottaja, että kiinnostavaa sillä tavalla, mutta se oli sen verran hintavaa, jotain 38 € 100 grammaa, niin sit kun mä tarvitsin siihen 300 grammaa plus sit sen surja-alpakan siihen kanssa, mä en tiedä edes paljon se sit maksoi, niin sit tulee tosi hintava tällä hetkellä, niin päädyin sitten tähän, kun tää oli alennuksessa 8 € 100 grammaa. Ja tää on tämmöstä, että näyttää semmoiselta single-tyyppiseltä. Vaikka mä tajusin, että tässä kotona tää ei olisi merino, vaan tää on vaan villaa. Mutta se on kuitenkin aika semmoista pehmeää. Pehmeän tuntusta, joo. Ja sit mä ajattelin yhdistää tän semmoisen aika tummaan sitten. No katsotaan, että löydänkö mä semmoista surja-alpakkaa, mikä olisi sitten semmoinen lompakkoystävällinen tässä vaiheessa, kun ei paljon lankaa nosteltu. Niin, no, katsotaan, että mihin yhdistän tämän. Mutta mä ajattelin semmoinen tummempaa anyway, että tää niinku ei ehkä jää näin tämmöiseksi vaaleaksi, vaan tulisi semmoiseksi syvemmän tumman väriseksi. Joo. Ja sitten mulla oli tosi paljon mietinnässä, että tekisinkö sen lentopainon tästä Armonia Superfine Merino Hand Dyed. Tämä oli myös alennuksessa lankamaailmassa. Mutta mua epäilyttää tosi paljon, kun täällä on näin tosi vaaleita kohtia. Tämä näyttää aika ruskealta tässä nyt, mutta tää on tämmönen niinku viininpunaisia kohtia. Ja tää on jotenkin aivan ihana. Mutta et miltä tää vaalea näyttäisi, jos siihen yhdistäisi sitä niinku semmoista alpakkata pörröä tai jotain mohairia. Että tuleeko siitä tarpeeksi tumma mun makuun, ettei sit tule liian vaalea. Ja et se jäisi käyttämättä, se paita. Niin, ostin vain yhden vyyhdin tätä ja ajattelin testata. Ja kun mulla on Dropsin Kid Silkkiä semmosessa ihan kivassa värissä, siis yksi jämäkerä, niin mä voisin kokeilla, että miltä se näyttää tämän kanssa. Meidän mallitilkkua tässä. Ja toisenkin kanssa. Joo. Tässä taisi olla kaikki tällä erää. Kertokaa ihmeessä, että mitä tykkäsitte. Että, toivotteko lisää videoita? Onko kiinnostusta? Tuntuu, että neulavideoita on tosi paljon. Ja on tosi paljon kaikkia tosi kiinnostavia. Mutta jos innostuitte, niin laittakaa kommenttia tai ehdotuksia tai ihan mitä vaan. Eikö joo? Joo. Yes. Nähdään. Moikka! Heippa!